Jaha, ja tervetuloa tälle videolle. Tänään ollaan kuulkaas lähdössä Paavolan grillille. Ja sieltä sitten ajellaan Relletin kautta ja kotiin takaisin. Ei tämä ihan yksi saa lähteä reissuun, mutta olikin yllättävän suosittu. Kun tuossa kyselin, että olisiko muita halukkaita tulemaan, niin täällähän oli tupa täynnä heti jengiä. Tuollahan niitä on jo, että otetaan itekin polttoaine tästä näin ja lähdetään kohti Paavolaa sitten menemään. Ei mitään, tervetuloa tälle videolle. Nyt on hiki taas, vaikka vaan seisoo tässä. Mä kävin eilen ajamassa sitä pikkulenkkiä, niin pistin teepaidan, semmosen verkkoteepaidan tähän alle, mä olin ihan jäässä. Ja nyt mä pistin pitkin hihassa, nyt mulla on hiki, kun seisoo tässä näin. Niin se äkkiä se viileni, vaikka se oli jotain 5, kun mä kävin siellä. Että tuliko siihen jotain jälkeen? Kaatumaraudat otti vastaan. Eikö tuo jalustimeen se lisälevike lähti irti? Joo. Se otti maahan. Joo, ja käsisuojassa on pikku orkoneetta. No se kuuluu olla vähän se. Perinteinen 10 minuuttia myöhässä. Mutta mikäpä kiire. Tässä ei oo paljonko 46 kilometriä matkaa, niin päästään ihan hyvissä ajoin paikalle. Pitäisi tosiaan 12.30 olla perillä. No niin, ekat soratiet löydetty tästä Korventieltä. Mennään vähän tonne etelään päin ja sieltä päästään sitten metsäautoteille. Ajateltiin täältä Korventien kautta ajella, kun muuten olisi pitänyt mennä tuohon Nelostielle, niin se on vähän isompaa tietä se ja asfalttipitoista, niin mennään täältä Soran kautta. Länsipuolen tie. Ja tosiaan oli tuo Paloselän metsäautotieköhän se oli. Tai joku vastaava. Niin päästään vähän tänne pienemmille poluille nyt sitten. Tää on semmonen pätkä, että ei oo tullut ite ajettua ennen tästä kohdasta. Tuo myöhemmin tuleva pätkä on semmonen, missä on tullut useastikin ajettua ja tetreittikin meni siitä, mutta tämä kohta niin on sellainen, että ei ole tullut ajettua. Aina pitää näihin reitteihin saada vähän semmoistakin, mitä ei ole ite ajanut, niin tuleepaa käytyä katsomassa, mitä löytyy mistäkin. Tostakin lähtee joku aika hyvän näköinen linja-alustie tuonne, pitäis käydä katsoa mitä sieltä löytyy. Täälläkin on paljon noita puita kaadettu, niin tostakin meni aika hyvän näköinen tuommoinen polku tonne. Varmaan täytyy ottaa semmonen kesäinen päivä ja tulla juomatönikkä mukaan ja tulla katsoa, että mihin nämä kaikki johtaa. Ei haittais, vaikka olisi vähän enemmänkin haastetta silleen, että siinä voisi olla vähän kiveä ja muuta, niin siinä se tekniikka kehittyy, kun saa niitä huruutella menemään. Nättiä maisemaa tässä. Juho, kun se on ensimmäinen uskalias, joka lähtee koittamaan. Ei oo pahaakaan. Meni lahkeista sisään. Oliko hyvä kuntoinen tuo pohja, niin kaikki pääsi tosta. Mä ajattelin, että siinä joskus ollut semmoista kiveä isompaakin saattaa olla siellä pohjalla, niin
siihen jos joku sit kellahtaa, niin olisi ihan hyvä, että kaikki nyt pääsi siitä vähän isompaakin pyörää mukana. Niin. Ammattilaista ei tässä kaikki ajenut niin paljon, niin tommonen pieni vesistöyhdistys ei haittaa mitään. Ei oo tullut koskaan tästä ajettua. Mikä on erittäin mukava asia. Uudet polut ja tieto on se suola, miksi tässä aina seikkaillaan ja ajellaan. Tosi mukavan näköistä pätkää. Ai että. Meinaan enää vuotta. Jaha, tulee joku pellon reunaa vissiin. No. Pehmeitä hiekkaa. Tässähän on se riippusilta ihan vähän matkaa tonne päin, niin vielä on joenpeikareilla jäätä näköjään ihan reippaasti. Onko meillä kaikki kyydissä? Ei oikein meinaa nähdä tuolta takaa. On siellä porukka. No niin, päästiin tähän joen rantaan. Kyllä tässä ihan kivasti joki näkyy ja täällä on porukka muutkin ihailemassa maisemia. Ei oo mopoilijat ainoat, autollakin on tultu kattelemaan. Olipa hyvä, että huomasin tämä reitin, koska tää on ihan oikeesti mukava pätkä. Kauniilla maisemilla höystettynä. Vähän meinaa olla tuommoista liejuä märkää vielä, mutta jaa, onko tämä hiekkatie vai asfaltti? Ja tämä on tämä Remeksen tie. Tästähän mä silloin kerran ajoin. Tää on hyvä. Silloin vaan tuli isompaa tietä tähän näin. Nivalan reissu oli se. Se on hyvä, kun tulee tämmösiä aha-elämyksiä. Olenhan minä tästä joskus ajanut. Paavola saavutettu. Raahen porukka oli taas nopeampi. Päivää. Häh? Mitä? Voi se ollakin. Joystickia nuo 3 nappia ja ne pystyy ohjelmoimaan. Nämä on näitä pystyy käyttämään vaikka, no mä oon sillä, että tuolla etureunalla, tällä. Ja sitten keskittää sitten tämä peukalolla. Yes, kiitos. Mä pystyn tällä nyt, tää adapteri tuohon toiseen pyörään, niin helpommin vaihtaa nopeasti. Aivan ehdoton. Joo. Onko se Kiinan kampan vai? Ei, kun tämä onkin tää suomalainen Antti Silver Foxi. Silver Foxi. Tää 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5 - 1.5
Jaahas, ja se on maha täynnä. Oikein herkullinen kebab-hampurilainen, kun se oli pekoni-hampurilainen, mikä tuli syötyä. Ja siihen limukat kylkeen, niin kyllä taas jaksaa ajella. Lähdettiin nyt tästä jatkaa sitten matkaa tonne Rellettiin päin ja Tuomiojan tie oli tämä näin, oikein mukava oloinen hiekkatie, ei ole tästäkään tullut ajettua ennen, niin ihan hauska pätkä. Ja sitten kun päästään Tuomiolle, niin sieltä päästään sinne Rellettiin ja vaan tutummillekin teille. Joopas joo, sitä päästiin nyt täällä Tuomiojalle tosiaan ja tästä mennään tuosta radan alta, niin päästään sitten tuonne metsäteille takaisin. On nää junaradat vähän tämmösiä, että se määrittelee aika pitkälle sen, että mistä sitä pääsee toiselle puolelle. Ei voi ihan mistä tahansa kohtaa mennä yli tai ali. Tässä mennään alta. Jahas, radan varresta päästy pois ja nyt on taas semmoista reittiä, mitä ei tullut itekään ajettua ennen, niin ei osaa sanoa yhtä, mitä täältä tulee. Mutta kusihätä tuli jostain syystä taas uudestaan, just kävi. Ei tuu vanhuus yksi. Se eturauhanen sen verran jo painaa, että kusihätä tulee. Valla mukavaa pätkää tullut tähän. Tätä ei ole tullut tätäkään ajettua itse aikaisemmin. Ei mitään pahaa, mutta tälle mukavasti soljuu eteenpäin, niin mikäpä tässä ajellessa. Sitten toivotaan vaan, että ei tuukka semmoista ylipahaa kohtaa. Olisin sitä päässyt tuolta myöhemmässäkin vaiheesta. Olipahan pikkusen tommonen haasteellisempi kohta siinä. Kaikki pääsi. On. Siellä olisi ihan tommonen makkarapaistopistekin tossakin. Pitääpä muistaa. Ensi kerralla voisi tulla käymään. Sitten kun otetaan semmonen oikein pidemmän kaavaa ajelu täällä näin, niin tossa on varmaan kans ihan mukava istuskella ja grillailla. Tai vaikka ottais teltan mukaan joskus se olisi yötä. Tää on lähellä. Jos tulee itku yöllä, niin voi mennä kotiinkin sitten vielä. Ei tarvitse jäädäkään, jos alkaa jännittää. Varattu! Mirrors flash with the glow of dawn. Miles ahead and the road goes on.
it's a brand new thrill, fueled by the dream, the unbroken will. On the edge of the earth we'll ride, with the spirit of the open sky, through the unknown where the heart beats loud, free as the wind, never held by doubt. The hum of the engine, a steady beat. The world unfolds like a living sheet. Every curve, every climb we face. Moro! Piti tulla vähän ohikulkumatkalla pysähtyä kattoo, mutta teillä oli täällä jo hyvät kiihottelut menossa. Mistä päin te olette? Tästä tältä kylältä. Niin, joo. Olemme monesti tässä käynyt pienemmällä porukalla. Ikinä ei ole ollut ketään silloin. Nyt sattuu. Monesti on vain jälkeä, että on ollut joku muukin. Niin. Aika harvoista sattuu, vaikka sä ajat täällä vaikka miten, niin ei täällä näy ketään, mutta Niin jo. joskus kuulee moottoriäänen jossain tuolla, että joku meni. Niin. Nää on ihan kunnon vehkeitä, näillä pääsee. Hienosti meni tuosta vedestäkin. Että. On tuo kuski semmonen. Siellä viheltää joku vähän isompi turbo jossakin. Joo. Eikä siinä paljon muuta ole. niin. Painetta tarpeeksi, niin liikkuu. Joo. Tuolla kestää. Joo. Joo, komian kuulonen se oli tuolla Ylämäessäkin. Joo. Puhalteli menee. Melko lailla ähissä. Joo. Otetaanko me löysälle tätä ensin vai? Löysätäänkö? Mä löysän. Tässä on... Niin, no ei se auta. No pistäpä itse, kun näet paremmin. Nyt se ei oo ainakaan kohilla, älä väännä väkisin. Mikä sillä on hätä? Akku paskana. Akku tai laturi, toivottavasti akku. Mutta saatiin se käyntiin, niin tulee just niin. Joo. Se on varmaan akku sitten, jos se käy kuitenkin. No niin, mä saan... Pyörät korjattu. Yksi jalan vääntyminen tuossa kävi tuossa pehmeänä hiekalla. Mutta onneksi siinä nyt ei pahemmin käynyt, vaikka jalka jäikin sen laukkuraudan väliin vähän. Ja sitten oli yksi akku tietenkin, mikä oli loppu, että se pyörä saatiin onneksi käyntiin ja katsotaan nyt sitten, että sillä pääsee kotiin. Täällä on aina enemmänkin. Täällä on vissiin näitä tuotu hiekkaa näihin pehmeämpiin kohtiin, kun on näin hyvällä hiekalla nuo.
tulikin vähän mielenkiintoisempi pätkä. Viimeis kun ajettu, niin oli aivan hyvässä kunnossa ja nyt tässä on vedetty tällaisella koneella, niin tämähän onkin ihan mielenkiintoinen nyt ajaa sitten. Onneksi tätä ei oo kuin kilometri. Tää on onneksi kova pohja tässä, että ei oo mitenkään pehmeä. Mutta melkoinen tärrääminen tässä on kyllä. Jaha. Lujempaa pitäisi mennä kulma. Kuulostaa siltä, tuossa vieressä on tommonen Patchet Bandit, joka aina riehuu. Aina tullaan hulikoin. Loppuuko meidän tuuri tämän alustan suhteen kohta kesken? Sinne lähtee Raahen porukka. No niin, ja sitten loppu-Oulun porukka. Osa tosiaan ei ehtinyt jäämään tähän enää munkkia syömään, niin mennään nyt sitten pienellä porukalla tästä sorareittejä kotiin päin. Olipa mahtava päivä. Mä taidan nyt kuitenkin jo tässä lopetella tätä videota ja otetaan tuota muutamia pätkiä, jos siltä tuntuu ja näyttää mielenkiintoiselta. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin kiitos taas kun katselit videon ja palataan seuraavalla videolla asiaan. Se on morjes! Kun ADV-seter pyöränsä käynnistää ja pihalta pois ajaa, on seikkailu valmis alkamaan. Seikkailu on nyt ja tässä, joten nauti siitä, sillä huomisesta ei tiedä. Kun ADV-seter pyöränsä käynnistää, se käynnistää pihalta pois ajaa. On seikkailu valmis alkamaan. Seikkailu on nyt ja tässä, joten nauti siitä, sillä